Joo, miten menee? Se on se pitäisi täällä. Ja tänään me ollaan taas autotallissa ja mulla on teille täällä pikkunen menopeli. Se on aika pieni. Elikkäs mulla on täällä tämmönen, ei oo oikeesti Honda. Mikä tuossakin on. En tiedä, se saa mennä ruskiin. Mutta siis ei oo oikeesti Honda. Siis tää on Skyteam Monkey. Mä oon vaan maalannut sitä rungon punaiseksi ja ostanut Hondan tarrat ja tehnyt siitä Hondan näköisen. Elikkäs tää on 125 kuutioinen katulaillinen kevarimanki. Eli siis tätä saa ajaa kevyt moottoripyörä kortilla. Meikä sai tämän, kun mä olin 16-vuotias. Ja sitten sitä piti vähän viritellä ja sitten mulla oli joku 80-luvun taraska täällä. Meni kauan löytää tuo. Ja nyt niitä saa varmaan jo uutenakin. Mutta siis joo, mulla on täällä tämmönen manki. Tällä saa siis kevarikortilla ajaa ja niin kova oikeastaan kun se kulkee. Se on vaan se teho rajoitettu, oliko se 11 kilowattia tai jotain. En nyt muista, mutta mä tätä virittelin silloin. Mulla halkesi alkuperäinen mäntä. Me oltiin menossa Kemoran moottoriradalle. Mentiin kaverin kanssa. Ajattiin joku 50 kilsaa melkein koko ajan satasta. Ja sitten mulla yhtäkkiä pomppas lämmöt, koska mulla on tämmönen öljylämpömittari täällä. Se oli joskus tuossa kiinni. Niin pomppas öljylämmöt tonne 150. Mä mietin, että mitä hittoa, vaikka mulla on tossa öljylaahdutin. En tiedä, mikä siinä sitten tuli. Sitten me päästiin sinne moottoriradalle. Oltiin siellä sitten, siellä oli joku drifting-tapahtuma ja jotain äärenpäinekisoja sun muita. Käytiin niitä kahtomassa. Ja sitten iltapäivällä oltiin lähössä. Lähdettiin ajaa. Päästiin joku 5 kilometriä. Kaveri ajoi mulla eellä. Ja sitten ruvesi yhtäkkiä hyytyyn. Ei mitään, mä panan kaasua niin buu. Sitten mä katsoin peiliin, niin koko tie oli ihan valakonen. Kunnon savuverho oli tullut pakoputkesta ja siinä siis kävi niin, että mulla meni mäntä halki. Se meni keskeltä halki. Mä laitan tähän kuvan. Tolleen meni halki koko mäntä. En tiedä, miten se on mennyt halki. Miksi lämmöt on yhtäkkiä pompannu. Ja sitten mulla oli porukat hakee mua. Sitten me tultiin takaisin kotiin ja sitten mä tilasin uuden männän siihen. Se oli korkeapäinen mäntä. Ja samalla mä taisin ostaa myös virinokan ja isomman kaasuttimen. Jos mä oikein muistan. Sitten mä niillä ajoin jonkun aikaa. Sisään ajoin ihan kevyellä kaasulla ja näin. En mennyt ollenkaan maantielle silloin, kun oli sisäajossa. Yksi päivä mä keulin tuolla suljetulla alueella tietenkin. Ja sit tuntui, kun rupes teho hyytyy. Ei mennytkö jotain 60 kaasupohjassa. Mä tarkistin öljyn. Oli öljyä kyllä koneessa. Rupes hyytyy ja sitten sammu vaan. Eikä jaksanut käydä enää. Tuntui niin kuin se ei kannut kiinni. Siitä asti se on nyt seissy. Se on varmaan 8 vuotta tässä seissy. Ja suurimman osa ajasta pihalla. Niin kuin näkyykin. Täällä on ruostetta vähän siellä täällä. Mulla on tuossa Triskon kiekkamittari, mikä on morattu tähän. Tausta vaihdettu niin, että näkee oikeat kierrokset tästä. Mutta siitä asti se on seissy. Mä en oo koittanut sitä nyt ollenkaan pyöritellä, että pyöriikö kone tai mitään. Niin mitä sitä olisitte mieltä? Jos mä alettais kunnostelemaan tätä. Mä mietin, että kunnostelenko mä tätä silleen, että mä en kuvaa siitä mitään, että kiinnostaako teitä. Niin kurkattais mitä tuolla moottorissa on vikana. Ja varmaan mä laitan kokonaan uuden moottorin. En tiedä. Katsotaan, että kuinka pahasti se on rikki. Ja sitten tietenkin varmaan aika paljon tänne saa uusia. Niin täällä on iskarit on ihan ruosteessa ja sitten vilkuista on lähtenyt väri. Ja penkki alkaa olemaan syödyn näköinen. Ja joo, mä käänsin tätä niin. Näkyy toinenkin puoli. Niin siis mulla on tämmönen timelessi tanko tässä. Täällä on kaikki aurinko syönyt ajan saatossa. Ja sitten mulla on tämmönen, mikähän putki tää oli. En muista. Jostain, olikohan O-Racing tai joku, mistä joskus tilasin. Täällä on siis renkaat kaikki tyhjänä ja jarrut on jumissa ja tuolla on säiliö rikki ja näin. Pankissa taitaa olla. Hyi. Mitä on sitten mieltä, jos alettais kunnostaan tuota ja otettais videopätkää siitäkin näitten autojen ohella. Mazdahan on tulossa talven aikana kaikkea jännää. Ja Mondeo laitetaan valoja sun muita. Heittäkää kommenttia, mitä mieltä te ootte. Ja sieltä näköjään tulppakin puuttuu. Ei oo hyvä merkki, kun toi pihalla seissy ja tulppakin puuttuu. Mutta pitää kurkata tonne koneen sisälle, mitä on vastassa. Heittäkää kommenttia, että mitä ootte mieltä, jos aletaan tätä rakentelemaan. Tää oli oikeastaan tämmönen höpöttelivideo. Paina tykkää, jos tykkäsit ja jos haluat tilailla lisää videoita, niin tilaile lisää. Ja me nähdään oikeastaan seuraavan videon parissa. Se on tältä erää taas. Moro!